osaisin puhua suomeksi joka päivä, mutta se on aika vaikea puhua joka päivä, varsinkin täällä videossa tai tässä videossa, ja se on aika vaikea. Mitä se on? En tiedä mitä se on suomeksi. Se on vaikea filmata siitä joka päivä, koska joskus en jaksa tai joskus filmaan muita asioita, mutta ehkä on hyvä filmata näitä suomalaisia videoita joka päivä, vaikka se on 10 minuuttia tai 5 minuuttia. Ehkä se olisi shorts videoita, ja minä voin aloittaa siitä. Jos puhuin 5 tai 10 minuuttia joka päivä, sitten voin minä voin panna noita videoita yhdessä. Ehkä yhdistää noita videoita yhdelle videoille teille tai jotain. Se olisi hyvä idea minulle, tai minusta tuntuu siltä. Se on hyvä idea. Mutta se on vaikea minulle. En tiedä miksi, koska haluan puhua ja haluan harjoitella ja haluan oppia lisää suomea, mutta se on joskus minulla onko tuo mun vauva? En ole varma. Ajattelin sitä, että vauva itkee, mutta en tiedä. Varmasti kuulen häntä niin paljon, koska tämä yleensä voin kuulla häntä, jos hän itkee tai puhuu. Hän ei puhu, mutta hän mitä se on? Keltaa tai mitä se on, kun vauva puhe. Se on lasten puhe ja keskustelussa se on. En yrittää puhua, mutta hän ei osaa tällä hetkellä, mutta hän sanoi söppöä sanoja niin kuin mama ja tätä ja mitä muuta. Tutti. Hän sanoi tutti.
minulla oli kipeä kurkku lauantaina. Se aloitti, mutta ajattelin sitten, että on vain allergia, koska joskus minulla on kipeä
se oli tosi... Se oli huonoa. Se oli huonoa. Myöhemmin sunnuntaina minusta tuntui paremmalta. Minun tuntui paremmalta, mutta se oli tosi vaikea. Se ei ole hyvä kokemus. Kiitollisesti lääket auttivat minua paljon. Ja nyt minun tuntuu hyvältä, mutta joskus minä on tosi väsynyt ja tänään minulla oli pääkipeä. Minulla oli pääkipu. Se oli mielenkiintoinen kokemus, mutta se on hyvä siitä, että minun tuntuu paremmalta nyt. Olen kiitollinen siitä, että se ei ole COVID tai jotain, koska varmasti minun tuntuisi pahalta koko viikkoa tai jotain, mutta joo, tällä viikolla minä en tehnyt mitään, koska joskus minun tuntuu hyvältä, mutta joskus minun ei tuntu hyvältä. Joo, mutta ajattelen sitä,